saan mä olla sun hauva. Kieriä lattialla kuin hullu. Ja silti paijat vaikoisin ollu. Hölmö ja ihan mahdoton. Heipä hei! Oikein mahtavaa vappua kaikille. Näin vapun kunniaksi mä tänään vastaan täällä YouTubessa usein toistuviin kysymyksiin kivasti kuoharilasillisen ääreltä ja tyylikkäästi muovimukista juotuna, totta kai. No, ensimmäinen kysymys. Onko mä mies vai nainen? Ja vastaus on, että mä oon nainen. Mä oon ihan syntynyt naiseksi. Olen syntyjäni siis nainen. Ja mun tarina on se, että mä siis koin olevani transsukupuolinen mies ja mä kävin läpi sukupuolenvaihdoshoidot. Mutta mä tajusin, että mun kohdalla se oli väärä ratkaisu, joten mä halusin palata elämään naisena. Mutta tää nyt on tämmönen detransitioitujan osa, että tässä joutuu tämmöiseen ikuiseen sukupuoliseen limboon. Et porukka ei vaan tiedä, että mitä sukupuolta mä oon. Vaikka mä kerron niille, niin ne ei usko mua. Ja nyt toinen aika usein toistuva kommentti on se, että porukka sanoo mulle, että mä oon mies. Musta näkee, että mä oon mies, että mä oon aina ollutkin mies. Mutta sori, se ei oo totta. Vaan mä oon ihan legit case, että mä oon nainen. Seuraava kysymys. Mitä mulla on jalkovälissä? Kerkesinkö mä teettää metrin melan? Ja vastaus on, että mulla on siellä ihan se, mitä naisilta oletatkin löytävän. Elikkä en teettänyt metrin melaa. Mistä mä oon nyt tässä kohdin niin kuin oikeasti todella todella iloinen ja helpottunut. Ja mä tosin olin jonossa siihen leikkaukseen. Nää jalkovälileikkaukset naisesta mieheksi on niin isoja operaatioita, että ne tehdään 2 tai 3 osassa. Ja mä kävin siinä ensimmäisessä osassa, missä multa siis poistettiin sisärompeet, eli munasarjat ja kohtu. Mutta tää eka leikkaus oli sen verta karmea kokemus, että mä en enää yksinkertaisesti uskaltanut mennä siihen seuraavaan. Mä olin siis jonossa siihen niin kuin ihan varsinaiseen penisleikkaukseen, mutta mä soitin sairaalaan ennen tätä leikkausta ja peruin sen. Ja nyt tämä, että mitä mun leikkauksissa tapahtui, on aika pitkä tarina. Ja mä en ala niin sitä tässä käymään läpi. Mutta mä oon mun blogissa kirjoittanut aika seikkaperäisen tarinan aikaisemmin, joten mä linkkaan sen nyt tuohon alapuolelle. Että jos kiinnostaa tietää, että mitä mun leikkauksissa tapahtui, niin sieltä voi lueskella. Mut siis nyt, jos mä nyt tässä kiskasisin housut alas ja katsoisitte, että miltä mä näytän, niin ette erota mua niin naisista. Että mä oon ulkoisesti ihan saman näköinen tuolta alhaalta kuin muutkin naiset. No, miltä mä näytin ennen transhoitoja? Voisiks mä näyttää jotakin kuvia? Ja mä teen tästä aiheesta myöhemmin ihan kokonaan uuden videon, jossa mä näytän niin mun vanhoja valokuvia. Ja mun ongelma nyt on tässä se, että melkein kaikki mun vanhat valokuvat on paperisina toisella puolen Suomea, eli mä en pääse niihin käsiksi. Mutta mä satuin justiinsa ottamaan mun vanhempien varastosta yhden albumin mukaani, kun mä kävin tuolla kotikonnuilla. Joten mä näytän nyt pari kuvaa. Tässä kuvassa on minä noin 17-vuotiaana. Ja tässä toinen kuva musta 17-vuotiaana. Ja tässä noin 22-vuotiaana. Ja näissä kuvissa siis mulle ei ole tehty vielä yhtään mitään transhoitoja. Nyt varmaan kaikki, ketkä katsoi näitä kuvia, niin kiinnittää huomiota siihen, että mä en näytä näissä kuvissa yhtään maskuliiniselta. Ja nämä kaikki kuvat on semmoiselta vaiheelta mun elämässä, jolloin mä tulin tietoiseksi siitä, että mä oon toisenlainen kuin muut tytöt ja naiset. Ja mä yritin tietoisesti olla naisellisempi. Ennen tätä vaihetta ja sen jälkeen, niin mä pukeuduin todella androgyynisti tai jopa maskuliinisesti.
Ja tämän vaiheen aikana niin mun dysforia paheni. Ja sitten kun mä tajusin, että mä oon transsukupuolinen ja lähdin noihin transhoitoihin, niin mä niinku käytin perusteluna mun transkokemukselle sitä, että mä yritin olla nainen ja se tuntui musta ainoastaan pahalta. Ja seuraava kysymys. Miksei mua tutkittu tarpeeksi tarkasti ennen kuin mä lähdin näihin sukupuolenvaihdoshoitoihin? No, mä oon käynyt läpi nämä Suomen transtutkimukset transpoliklinikalla ihan sen koko sen protokollan alusta loppuun. Eli mua kyllä tutkittiin, niin kuin ihan kaikkia muitakin. Ja mun tutkimusjakso kesti useita kuukausia. Ja lisäksi mä oon tapaus, joka on tuntenut dysforiaa ihan koko ikänsä. Et mulla ei ole mun koko elämässä yhtäkään sellaista ajanjaksoa, jolloin mulla ei olisi ollut dysforiaa. Ja transdiagnoosihan on NS-erotusdiagnoosi, missä siis pyritään pois sulkemaan kaikki muut mahdolliset mielenterveyden häiriöt, mutta transpoli ei löytänyt niitä musta. Ja mut on virallisesti diagnosoitu transsukupuoliseksi, niin transpolin toimesta. Ja seuraava kysymys. Onko mä uskonnollinen? Vastaus tähän on, että mulla ei ole uskonnollista vakaumusta. Ja nyt se, että mitä se mun kohdalla tarkoittaa, on sitä, että kun mä pohdiskelen asioita, peilaan mun kokemuksia tai maailmaa tai mietin, että mikä on oikein tai väärin, niin mä en niin peilaan näitä mun näkemyksiä millään tavalla uskontoon. Et mä en koskaan pohdi, että mitä mieltä uskonto on mistäkin asiasta. Eli kun multa kysytään, että onko mä uskovainen, niin mä vastaan aina, että en ole. Ja aika moni on nyt miettinyt, että onko mä detransitioitunut sen takia, koska mä oon tullut uskoon. Ja vastaus on, että ei. Et mä en oo koskaan tullut uskoon. Et multa niin kun puuttuu kokonaan sellainen uskon tulemiskokemus. Mutta jos mä sanoisin, että mä en ole millään tapaa uskonnollinen, niin mä valehtelisin sitten kuitenkin. Et mun suhde uskontoon ei ole hirveän yksiselitteinen. Ja se on aika pitkä tarina. Ja mä en lähde tässä käymään sitä läpi, mutta edelleen mun blogissa mä oon jonkin verran käsitellyt mun uskontosuhdetta, joten mä linkkaan nyt tohon alas joitakin kirjoituksia. Joten voitte käydä mun blogista lukemassa, että mitkä mun näkemykset on. Mutta lyhyesti siis, niin jos mä sanoisin, että mä oon uskovainen, niin mä valehtelisin myös silloin, koska niin kun mun suhde uskontoon ei ole samanlainen kuin semmoisilla ihmisillä, ketkä niin on mielestään uskovaisia. Mutta tässä nyt tämmöinen lyhyt video usein toistuvista kysymyksistä. Oikein hyvää vappua kaikille. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka! On sun koira kaveri.